Niin kuin toi Pauliine Koskelo, korkeimman hallinto-oikeuden presidentti, sanoi täällä kerran näissä valtion 200-vuotisjuhlissa vuonna 2009 ollessaan tässä saman pöydän ääressä, että hänestä on niin ihana tulla Turkuun tämän talon edessä oleviin ulkoravintoloihin, kun hän voi katsoa ympärilleen 360 astetta, eikä näe mitään rumaa. Ja se on niin kuin, että Turun pitäisi jatkaa tällä tiellä. Meillä on paljon vielä tekemistä. Tämä kansallinen kaupunkipuisto, tämän kaupungin ytiminen, sitä pitäisi jatkuvasti helliä ja ottaa esille näitä vanhoja ympäristöjä ja pitää huoli, että niissä on elämää. Mua surettaa kovasti toi vanhan Suurtorin alue, joka aikanaan mä kuvittelin saavani eloon sen suunnittelemalla sen kaupungin kulttuurikeskuksen, mutta siinä on vaan käynyt niin, että siitä on tullut kulttuurin sosiaalihuolto.